Yö on vietetty Pirtsai campingille. Veet tankattu ja vessat tyhjennetty ja nyt kohti Pakruojusin kartanoa ja Kukkaloistoa. Meinasin käydä tuossa, kun ajettiin sitä soratyötä, niin muutenkin kuraa lentänyt joka päivä, niin vähän huuhtelemassa autoa. Katsotaan, löydetäänkö me semmonen autonpesupaikka tästä. Pirtsai campingi regionis Parkas Pirtsai, niin kehuttu oli kovasti ja oliko 4 vai 5 tähteä, mutta vessat voisi ainakin siivota jossain vaiheessa, että ei kyllä meikäläisiltä ei vastaa todellakaan sitä, mutta veen täytöt oli ok, eli kastelukannolla sai lapottua raikasvesisäiliön täyteen ja sitten kemsan tyhjennettyä, niin sehän melkein riittää sitten tässä, mutta 25 € yö sähköpaikalla, se oli se hinnoittelu. Paikka oli muuten rauhallinen ja tosi hieno uimaranta ja grillejä ja grillauspaikat ja kaikki oli. 12 000 ihmisen kaupunki, kun tämä nyt on, tämä Pirtsai, niin aika rauhallista, mutta järven rantaan meni todella hieno pyörätie, jota pääsi leirintäalueelta keskustaan koko matka. Ensin mentiin tätä isoa tietä keskustaan, mutta sepä olikin turhaa, koska järven rantoja pitkin pääsi koko matkan menemään oikein laatotettua pyörätietä. Tässä on nämä pyörätiet varsin kapeat, mitä tässä on. Mutta hyvä kaiken kaikkiaan. Ja keskusta oli ihmeellinen siinä mielessä, että tässä ei ollut yhtään ravintolaa, jos vaikka vertaa siihen Kuldikaan, missä oltiin viimeksi, niin tässä ei ollut keskustassa, mutta keskustasta 2-3 kilometriä ulospäin niin löytyy hienoakin ruokaravintolaa. Että taksilla käytiin, kun meillä ei kaveri oli täällä vastassa ja hänellä ei ollut polkupyörää, niin 5 maksoi se taksi, kun se vei sinne ja kun soitettiin, niin se taksi haki takaisin, niin se oli 5 täältä keskustasta, eli varsin edullista kaikkiaan. Kaveri oli taksikuski menossa viikon päästä Suomeen ja on käynyt 2 viikon välein Suomessa hakemassa autoja ja kunnostaa niitä autoja ja myy täällä sitten pois. Täällä on vaikea saada käytettyä autoa, jos olisi huoltohistoria tiedossa ja kaikki muukin, että onko kolaroitu ja näin poispäin, niin harrastavat sitä, että tuovat Suomesta, Oulusta, Lempäälästä, muualta olivat tuoneet paljonkin autoja. Mutta katsotaan tätä keskustaa vähän läpi. Otetaan vaikka tähän videolle, kun mä ajan sinne autopesulaan. Niin keli on varsin mukava. Mitä se näyttää? 19 lämmintä, aurinko paistaa, tuntuu ehkä lämpimämmältäkin, kun tää auringonpaiste tekee. Pirtsaissa on Pirtsai linna myös, mitä voi käydä halutessaan katsomassa. Töyssyjä oppineet tekee täällä niin kuin Suomessakin samalla lailla. Tuossa eteenpäin kun katsoo, niin tuo toinen keltainen talo tuolla mikä näkyy, niin kaverilla oli siinä Airbnb-kämppä ja käytiin katsomassa. Siisti kämppä, suihku oli huoneessa, vessa oli sitten yhteinen viereisten huoneiden kanssa. Ja kaikki pelas, maksoi 15 € yö. Varsin kohtuuhinta ja ihan siisti oli, ei ollut mitään moittimista. No niin, nyt näytettiin kortilla lähimaksuja, nyt pitäisi tulla 3 €. Katsotaan, kyllä vain tuli. Ja sitten puhas auto ulos. Kiiltaa. On se vaan niin hieno homma. Kaikki pelaa.
No niin, nyt on Pirtsasta ajettu tänne Pakruoisiin ja täällä on tämmönen joku kartano, mihin oli tarkoitus mennä tutustumaan. Musiikki kuuluu jo hienosti. Kameli oli tuossa ulkona. Ajattelin ensin, että onko epähuomiossa ajettu Egyptiin, mutta pääsy oli puttasta. No niin, nyt ollaan täällä kartanon porttien sisäpuolella ja 18 € oli aikuisten lippu. Ja tää on Rob-suku, joka on hallinnut tätä kartanoa 1500-luvulta lähtien. Ja tänne sitten kerrotaan esityksillä sen suvun elämästä ja muuta. Onhan täällä kukkaloista. Baarista saa virvokkeita ja hienoja kyllä nämä kukka. Myös tämmöistä vanhempaa tekniikkaa löytyy. Tässä on Landini-merkkinen traktori. Siinä on remmiveto ja sitten on tämmönen murskaamokone kiinni tässä. Eli tuolta alhaalta on tullut sitten sepeliä ja leukoja on säädetty, että minkä kokoiseksi kiviä jauhetaan. Sinne on syötetty tuommoista vähän isompaa kiviä ja saatu sepeliä. Kalkkikivi hommiin. Sisällä on myös monenlaista tekniikkaa. Täällä on tyypillisen takaa vanhoja koneita ja rekiä ja monennäköistä laitetta. Autojakin on monennäköisiä. En tiedä minkälaiset tehot tämmöisessä autossa on ennen vanhaa ollut, että mahtaisiko tulla ajalla ollut ainakaan asuntovaunuja ei ole ollut, että ei tarvinnut paljon vetää kuormaa, mutta siinä on bensatankit ja kaikki varusteet. Mutta tuo ohjauspyörä on vielä tuommoinen vähän niin kuin veneen peräsi. Tää on aika lähellä Latvian rajaa tämä Pakruojis. Ja jos joku miettii, että kannattaako ajaa tälle puolelle ja käy katsomassa, niin kyllä ehdottomasti. Täällä on eri vuodenaikoihin erityyppistä ohjelmaa sitten ja niin poispäin. Komeita kalusta. Tässä on ollut pehmeä kyyti tässä Citroenissa. Siellä on ilmajouset ja nyt ne on alhaalla kun maata myöten. Nämä pukeutuneet on henkilökuntaa. Siellä on karusellitäti ja tuolta tulee joku palomies letkujen luokse takaisin. Esittelee jotakin juttuja tuossa. Amor, täällä on tämmönen rakkauden puisto. Monen näköistä on kyllä Pakruoisin kartanon pihalla. Siellä voi ajella kartanon herran tyyliin hevosella. Täällä on erilaisia. Sitten tässä talon päässäkin on tämmönen kahvila ja palvelusväki on pukeutunut niin kuin ennen vanhaa. Monen näköistä. No niin, nyt tullaan tänne kartanon puiston toiseen päähän.
Joo, siinä on tehty huovutustöitä vissiin täällä sisällä, niin siinä ne lampaat huovuttelee. Tässä on tämmöisiä mihin voi pari tippaa panna jotain huonetuoksua, niin leviää huoneessa. Se on lampaanvillasta, merinovillaa tuo hame. Se sitten tuoksua tuo ympäriinsä. Ja muutakin villatuotteita. Täällä kartanon toisessa päässä on vesimyllyä ja tätä lammikkoa. Ja tuolla on ilmeisesti majoitusta tuolla korkeammassa rakennuksessa. Sitten on toinen parkkipaikka tänne. Täällä on sitten joku taverna ja tuulimyllyt, mihin voi kans käydä tutustumassa. Joo. Ja tuolla on tuo kattohaikaran pesä. Siellä on 2 päätäkin näkyy tuolla pesässä. Tuulimyllystä vasemmalle päin. Tuulimylly ja siellähän on kattohaikaran pesä, mutta ei näy olevan ketään pesällä tuossa risukasan päällä. Hienosti on villiviinit peittänyt, tai mitkähän kasvit mahtaa olla tätä kartanon sivurakennuksen reuna. Vesi on vähän kuivilla, mutta on vähän hieno mylly ollut tällä hetkellä. Sen verran matalalla tuo veden pinta. Mitä kartanon puistoa tältä toisesta päästä. Sillan kaiteet on isot, mutta tietysti jos tästä hevosilla on menty, niin ne on ollut sopivan korkuiset. Siinä on joku harppukin tehty tuommoista. On kyllä kerta kaikkiaan mökistävä puisto. Kovasti on hoitamista täällä.